Mä oon Emma. Mä oon Elias. Ja tänään me kerrotaan teille, mistä Otaniemen matematiikka-luonnontiede erityislukiossa on kyse. Tervetuloa messiin. Täällä MALU-linjalla pääsee syventymään matematiikka- ja luonnontiedeaineisiin normaaleja lukio-opintoja syvemmin. Meiltä löytyy MALU-aineissa erityisen laaja kurssitarjonta ja ainutlaatuisen pätevät opettajat takaa mielekkään opiskelun. Kaikista MALU-aineista ei kuitenkaan tarvitse olla kiinnostunut, koska voit valita näistä aineista itsellesi mieluisimmat painotusaineeksi. Valituissa painotusaineissa pääsee syventäville kursseille, joita ei ole tarjolla normilukiossa. Minkä takia sä päätit hakea meidän erityislukioon? No siis mä olin aikaisemminkin Luo-linjalla ja mä olin kuullut tosi paljon hyvää Otaniemestä. No mun mielestä luonnontieteet on tosi kiva ja mielenkiintoisia. No mä hain tänne just sen takia, että mä pystyn olla sit niinku lukiossa samanhenkisten ihmisten kanssa. No Otaniemi ylipäätänsä oli sille hyvä mahdollisuus sen takia, että on iso lukio. Täällä on paljon erilaisia kursseja ja paljon erilaisia mahdollisuuksia. No mulla ei ole semmoista hirveän niin kuin vahvaa syytä, mutta mä sain semmoisen kuvan, että olisi parempi ja niin kuin vähän tasokkaampi linja. Sitten kun mä hain tänne näin, niin mä kyllä voin sanoa, että mä olin ihan tyytyväinen. Miksi hait meidän erityislukioon? Ihan vaan flexatakseni. Erityislukioonhan haetaan pääsykokeella. Ja siinä pääsykokeessa kysytään 4 eri oppiaineen, eli matikan, fysiikan, kemian ja biologian asioita. Pääsykoe on tarkoituksella tosi vaikea. Ja siinä saa vastata vähän valita niitä kysymyksiä, että haluaako painottaa vain 2 ainetta vai kaikkia, mutta ensimmäisessä monivalintatehtävässä pitää vastata kaikkiin aineisiin kysymyksiin. Ja sen lisäksi sitten siihen pääsemiseen vaikuttaa painotettu keskiarvo. Sulla on varmasti joku innokkiaine. Ehkä ruotsi, kenties historia, tai ehkä sä et tykkää taideaineista ollenkaan. Ei hätää. Nimittäin MALU-linjalaisena sä saat ainutlaatuisen huojennusoikeuden, jolla voi skipata pakollisia opintojaksoja jopa 16 opintopisteen verran. Huennettuja aineita ei onneksi tarvitse korota pelkästään matikalla ja luonnontieteillä, vaan saat mahiksen opiskella just sua kiinnostavia aineita. Näin on. MALU-linja on kuitenkin paljon muuta kuin pelkkää opiskelua. Meillä datoilla on esimerkiksi oma datanurkka, jossa riittää menoa ja meininkiä koko päivän läpi. Datalinjalla järjestetään vuosittain myös databileet, joissa koko datayhteisö kokoontuu yhteen. Mikä on parasta datalla? Mun mielestä parasta datalla on se yhteishenki ja se, kuinka kaikki on niin tosissa kavereita täällä. Mun mielestä datalinjassa on parasta yhteisöllisyys, kaverit ja datanurkka. Täällä on mielenkiintoisia kursseja ja semmosia vähemmän mielenkiintoisia voi huojentaa. Mikä on parasta datalla? Mä sanoisin, että niinku datojen yhteishenki ja sitten tietenkin datanurkka. No varmaan noi painotusmatikan tunnit. Mä sanoisin, että se on just se yhteisöllisyys ja se, että on niinku datoilla omaa niinku toimintaa ja meillä on hyvä luokkahenkikin. Opettajat on tosi hyviä ja sitten ryhmä pysyy samana, joten sä pääset tutustumaan niihin ihmisiin tosi paljon paremmin. Eli siis meidän datalinjalla sä voit keskittyä vapaasti just niihin aineisiin, jotka sua kiinnostaa. Täältä saat tosi hyvät valmiudet jatko-opintoihin ja sä saat olla osana upeaa datayhteisöä. Niin, ja täällä on kyllä tosi kiva opiskella. Nähdään syksyllä.